Perkele kettuset ja tervetuloa katsomaan, kun minä pelaan Ori and the Will of the Wisps. Nyt on Ori-viikko, eli kokonainen viikko pelkästään tätä peliä, koska tämä peli on niin täydellinen, tällä pitää omistaa kokonainen viikko. Mennään! Oi voi! Se muuttu paha. Ai voi! Oi voi, toi kontrolloi sitä. Oi, nyt pitää mennä karkuun. Karkuun, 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 karkuun. Oi, oi. Nopeasti ai, ai, käsi, käsi, ei käsi, oi voi. Tuhoisit vähän nopeammin, noi kädet on aika pelottavia, kun ne tulee. Siis mikä ihme olio toi edes on? Siis tonko takia toi ei näkynyt aikaisemmin siellä start-menussa toi tyyppi, koska se ei ole vielä voitettu. Ai, ai. Aha, selvä. Tää on vähän ajoitettu ehkä hassusti. Mä olisin jäänyt sen taakse sen koko tyypin. Eikä se olisi tappanut mua. Se olisi ollut kummallista. Mutta on kyllä siistiä, miten tämä metsä niinku muotoutuu just ennen kuin mä pääsen siihen. Se on niinku siistiä. Se oli jo ykkösessä siistiä ja se on tässäkin siistiä. Ja nyt pitää tulla niinku näin tästä yli. Ja näin tulla täältä yli. Ja sitten vaan suoraan tänne ottaa tosta vähän vauhtia jäbistä. Eikä yhtään jäädä himmailemaan. Tosta otetaan toi. Pitääks mä nyt taistella sitä vastaan? Vähän vaikuttaa se. Ui! Joo, randomi vahingon chassi. Se on paljon parempi vaihtoehto. Maista omaa lääkettä tässä. Vai pitäisikö tota ampua niinku tällä? Jes! Hoidiks mä sen? Kellon tarkka kaato. Saavutus avattu. Ei mun nyt mä osun tohon eikä tohon mun kaveriin. Oi voi! Tosi paha tyyppi. Ihan todella paha tyyppi. Mitä hemmettiä. Ihan todella hirveen näköistä. Niinku todella oikeesti pelottavan näköistä. Onks se vielä elossa? Kuulostaa tosi pahalta. Oh, jes. No niin, nyt se saa pidetty sitä alhaalla. Oh! Oh, kattokaa sitä. Näyttää tosi surkealta. Metsän voima on turvassa. Emme ehkä saa korjattua kaikkea vahinkoa. Okei. Ja mokit. Saatat olla ainoa, joka kykeni. Voi ei! Meidän on pakko jäädä tänne asuun nyt, kun tää kuolee. Täällä ei muuten ole ketään, joka suojelee niitä mokeja. Vitsi, mä oon onnellinen, että ne mokit on edes söpön näköisiä, koska nyt oikeesti on semmonen fiilis, että mä haluan suojella niitä. Oh! Se haihtuu pois. No, siinä on yksi. Nyt se on otettu, nam. Mitä se tekee? Tekeekö se jotain uutta? Ei, se katoaa olemasta. Elon ja energia maksimimäärä on kasvanut. Se oli siistiä, se oli tosi siistiä. Mä, siis tää on jo nyt niinku monta kertaa räjättänyt mun niinku oikeesti tajunnan tää koko systeemi. Tää on niin siistiä. Tää on ihan älyttömän siistiä. Mä en niinku voi edes käsittää, että ne on tehnyt tän. Tää on niinku ainakin 3 kertaa isompi tää koko systeemi tässä. Sitä koko asia on niinku 3 kertaa isompi kuin Ori ykkösessä. Mä vaan niinku... Wow. Siis vaan wow. Mä tykkään, miten noi bossitaistelut ei edes oo niinku bossitaisteluita. Vaan ne on vaan lähinnä tollasia, että sun pitää selviytyä ja näyttää niille kaapin paikka yömäs. Sitten mennään tänne. Wait, tänne ei pysty menee. Miksi ei tänne pysty menee? Pääseekö sinne sit täältä jostain? Oo, no kyllä pääsee. Ja nimenomaan tosta noin mennään hiekkaa pitkin. Tosta noin kaivaan kolon. Ja sit vaan nopeasti dässäillään menee ennen kuin se menee kiinni. Oho, tos pitääkin olla aika törkeen nopea.
Oi jes! Mä pääsin tänne. Jes. Otetaan siitä malmijävä. Innoittavaa, kun tässä pitää kertoa huonoja uutisia. Sitten tulee semmonen niinku tuskastunut olo, että kaikki on huonosti. Ja oikeastaan periaatteessa kaikki onkin huonosti, koska jäbä on kuollut. Tuo on peli, missä on söpöjä olentoja, missä kaikki kuolee. Suuri opettaja, sekä sammallinen että viisas. Jatkamaan, matkaamaan takaisin suolla. Tämä amuletti. Hän antaisi minulle kauan sitten, voisitko viedä sen hänen lammelleen onkalossa? Voisin käydä hakemaan ton tuolta noin ja käydä hakemaan täältä. Muutenkin käydä katsoen, mitä ihmettä, miksi meillä on vielä... Ai niin, kun täällä on tällaisia kaikkia pyörtejä ja tällaista. En tietenkään pystynyt menemään tätä vastaan. Ei! Ota nyt se, kiitos. Liian aikaisin. Tai sitten ei olekaan. Boinks is boinks. Ja kyllähän mä tänne pääsin. Joo, vähän tekee kipeetä ehkä, mutta sainpahan ainakin malmia. Also, mä pystyn menemään tätä virtaa vastaan nyt hakeen tän. Loistavaa. Sitten voi mennä täältä, kun tännehän tää menee tää. Juu, kyllä, hyvä, hyvä. No niin. Siit läpi. Autsis. Inhoittava olento. Pakko tehdä noin. Mitäs on muutenkaan vaihtoehto? Ei, lisää malmia. Ihanaa. No mä voisin käydä hakeen ton tässä samalla. Ja sit mennä tonne. No senpäs teen, kuulkaa. Senpäs teen. Eihän tässä muutakaan oo. Jee, wuu, hihy, hi. Hihy, hihy. Ai voi, tässäkin ei jakaa. Wuu, hihy, hihy. Oi, oi, oi. Just pääsee läpi. Seuraavaksi. Seuraavaa seuraavalla tavalla. Mä voin ainakin mennä rakentaa varmaan. No tonne pitäis mennä. Joo, mä menen sinne. Eli mä menen tonne ekaksi rakentaa. Juu, sitä mä haluan tehdä. Nytkään todeksi luulin, että asiat muuttuisivat paremmaksi. Voi voi. Varka. Mut nyt näytä projektit, niin tehdään projektit valmiiksi kuule. Meillä on 12. Kosketus. Mokit ovat oikeassa. Rakentaminen on vain puolet työstä. Mikä ei ole täysin valmista ennen kuin se on viimeistelty somistamisella. Okei, tuolla voi somistaa. Luolan sisäänkäynti. Joo. Ehdottomasti, koska nyt mä pääsin hakemaan sen tammenterhon siellä luolasta. Mahtava juttu. Nyt mä tiedän, mitä täytyy tehdä. Tai nyt mä ihmettelinkin, että mikä ihme luola. Siis mistä luolasta sä oikein puhut, jäbä? Tosta luolasta se puhuu. Otetaan tosta tommonen. Mitäs luolasta löytyykään? Voi. Mikä sieltä oikein hyökkää? Oh, pimeys. Pimeys hyökkää. Sinne ei nyt päästä sit vielä. Mä tarvin jonkun valokyvyn itselleni. Mä voin tehdä sen. Puhutaan tälle jävälle. Yeah. Istutaan siemen. Yeah. Let's go. Oi, uusia tarttumapintoja. Kö? Vaan minne? Mihin ihmeessä se pisti tarroja? Kaikkelle pääsee jo. Onpa synk. Täällä on niinku todella synkkää. Oi voi. Siinä se on mun ystäväni. Entä kirkka satuttiin pientä pöllöä? Se on elossa, musta tuntuu vielä. Emme ole surullisia, että yritet auttaa. Olemme huolissanne. Joo, olkaa vaan huolissanne. Mä en ole nyt ihan varma siitä, että kuin onnellinen mäkään on tässä. Pistää siihen nyt se. Aseta se amuletti. Voi jesta sentään, kun on ihan naurettavaa. En mä pysty laittaa sitä tähän, koska mulla on siinä joku kyky. Jotenkin tollaisen saa klitsaamaan, kun painaa jatka. Ja sit painaa eetä. Selvä. No, selvä se. Etsii joku, joka kaipaa lämmintä ateriaa. No se on varmaan tuolla jossain kylmässä. Onpas masentava musiikki tässä muuten. Joka kunnon tommonen... Silloin kaikki on menetetty. Ja toisaalta kaikki on menetetty, joten... Täällä on iso hämähäkki jäbä. Oi. Pystyks mä nyt puhuu sillä? Ei kun nyt täällä on jäbiä. Lähettiin mokit tarkastamaan mätäpuun uumenen, mutta portti oli suljettu. Koukko lähtenyt meidät avaamaan sen sinulle, koska valo kadotettiin sinne sisälle. Kaltaisesi valo. Pieni valo. Yksinäinen valo. Oo. Siellä on pimeä, mutta ehkä löydät sen, jos loistat tarpeeksi kirkkaasti. Aa, se on oikeasti tämmönen niinku portti. Siistiä. Pysy poissa pimeydestä. Selvä. Se kipittää, se puree. Mätäpuun uumen, selvä. No mä oon nyt täällä, lol. Tänne mä nyt sit tulin, lol. Tervetuloa. Ai, sielläkin on joku tommonen... Bleh, yes, sekin meni. Mä paitsi, että olisi varmaan kiva ollut... Eiku hetkinen, hyvä. Mulla riittääkin. Pomppu teho, loistavaa, täydellistä. Just sitä mä halusin.
Nyt mulla on taas 3 tonnia. Mikä toi on? Oi, mä pystyn vetämään sit alas tämmösen. Wow, siistiä, että sieltä tulee tommonen sojotin. Löysit malmia, jee. Yksi malmi enää, niin sit mä pystyn rakentamaan lisää taloja ja tontteja. Huijui. Sokea nyhän. Metsä oli pimeä, mutta rappio teki pimeydestä syvemmän. Oi voi. Mikä sä oot? Oi. Se on jäbä jäpsykkä, joka tuo valoa. Oh, päästä irti. Mä tarviin valoa. Ja mä pääsen eteenpäin täällä. Muutenkin on huonosti. Jos valo kuolee, niin sitten minä kuolen siinä mukana. Oi, oi se kuoli se jäbä. Ei oo kiva. Nyt ei saa tippua. Ei saa niinku ollenkaan tippua. Tai käy tosi huonosti. Koska varavaloa ei niinku oo. Okei, tuolla mä pääsin pois tuolta. Ja se jäbä varmaan kuolee siihen. Mä pääsin toisella jäbällä sisään ja toisella jäbällä ulos. Huu. Okei. Hui. Noin ei kannata tehdä, koska käy pahoja asioita, jos noin tekee. Okei, vihollisetkin voi olla ystävällisiä, koska ne antaa valoa. Okei, täällä on varmaan vaikka mitä salaisuuksia täällä paikassa. Mun ne pystyy tulemaan tutkimaan vasta niinku... Vasta sitten, kun on semmonen joku kyky, että pystyy menemään pimeydessä. Tai valaisee itse oman pimeytensä. Oi oi! Fuck! Ei! Vitsi, tää musiikki on kyllä siistii. Niinku todella siistii. Gärbyläinen ilman lintu. Tuhon sen siitä. Voidaan tossa levätä hetki. Oho! Toi voi kans tuhota. Aha. Okei. Aa, niin noni. Niin nyt mä tajusin mitä varten mä... Oi oi, mitä tapahtui? Se on tosi pieni reikä. Ihan todella pieni reikä. Siis eiks tää on nyt tarkoitus tässä näin? Vai ymmärräks mä tän nyt väärin? Okei, nyt mä menen sit tälle puolelle kattoo mitä täältä löytyy. Aa, ei kun sieltä tuli vaan valo ja mun oli tarkoitus vaan mennä sit ohi. Okei, se oli niin tylsä juttu. Mä vein tän liian vaikeaks taas tän koko systeemi. Mä ajattelin, että mun pitää tuhota sieltä yläkerroksesta jotain näillä pommeilla, mutta ei suinkaan. Liian hankalaksi menisi. Nyt kärpyläinen seuraa mua. Seuraa mua. Silloin näet. Seuraa. Et saattis usko totuutta. Seuraa mua. Mä pääsin tänne. Mutta näin mä tänne ei tarvii kärpyläistä. Oi oi, tää on vaikea tää paikka. Okei, eli tänne suuntaan mä en nyt pääse. Koska sinne pitää tulla toisesta suunnasta. Hetkinen, mä voin ampua tota. Oo, jees. Tuuks sä viemään mut alas asti? Kiitos. Loistavaa. Tää on just se, mitä mä tarvittisin itse asiassa. Itse asiassa täydellinen asia. Juuri tämän mä tarvitsin. Auts. Ei edes haittaa, että otan vähän hittiä. Täydellistä. Okei, tuolla ylhäällä on jotain, mutta mä voin hakea se sit, kun mulla on se kyky. Pitää nyt ekaks vaan hankkii toi kyky. Onneksi ei lähtenyt ylöspäin menee. Se olisi ollut kyllä innoittavaa. No niin, mahtavaa edistystä. Oli innoittava ötökkä. Toinen innoittava ötökkä. Okei, siellä on nyt palanen. Ja täällä on uusi jäbä. Jäbä jäpsykkä. Mä otan täältä tän. Joo, kiitti. Aha, mihin sä meet? Ai niin, no en mä tarvikaan kuin 2. Oikeastaan niin, totta. Tosta alas nätisti ja rauhallisesti. Outs. Ai se ampui tollasia ihan... Tuollasia piikkikasoja. Inhottavaa. Inhottava tyyppi. Sain tuon otettu matkalta. Mä oon aika tyytyväinen itse asiassa tähän. Joo, kiitos. Kiitos avuista. Juuri sitä tarvitsin. No. Mis mun pitää oikein mennä tässä näin? Kuin pitkälle tässä pitää päästä? Ah, tänne ilmeisesti. Siisti, että nää pikkulamputkin riittää tähän.
Okei. Mennään tänne suuntaan sitten. Täällä on valoa. Haloa. Onko täällä valoa? Mä en ihan varma, mihin suuntaan mä oon menossa. Varmaan tänne suuntaan. Aika hyvin aluetta sanon kartoitettu, mutta tuolla on sirpale. Sinne pitää päästä. Mutta ehkä mä nyt yritän ensin mennä tästä tänne ja katsoa, mihin tää menee. Kenna täältä saa time trialin auki. Se ei ole mitenkään kauhean ihmeellistä. Haastepalkkio. Ja mä rupean haastamaan missään pimeessä menossa niin kuin vielä yhtään ketään. Et tota, täällä on myös tommonen tyyppi. Minkä se mua... Viekö se mut syvemmälle? Aha, mihin se mut vie? Se lähtee tänne suuntaan. Okei. If you say so, my man. Älä sit kuole ennen kuin viet mut johonkin kivaan paikkaan. Se ei olisi mitenkään kauhean hyvä. Musta tuntuu, että täällä on hämähäkköröitä. Ehkä pari. Tällaisen verran tätä seittiä meinaan alkaa oleen täällä näin. Okei, puu. Yes. Anna mulle jotain hyvää. Vaikka loistava kyky tai joku tämmönen. Ihan oikeesti. Please. Väläys. Vihollisia vahingoittava valoura. Kuluttaa energiaa. Aa. Okei. Se on tämmönen. Selvä. Se voi pistää päälle ja se kuluttaa koko ajan. Eli niin kauan kun mulla energia pysyy, niin kaikki on hyvin. Mutta energia saattaa käydä vähin tässä pikkuhiljaa. Joten tässä ei ole aika hukattavaksi. Ei ole aika hukattavana. Haluaisin mennä tonne alas. Mutta mä menen sinne alas. Tää ei ole kysymyskilpailu. Tää on vaan kyse siitä nyt, että... Nyt vaan mennään alas, menee. Kun mennään menee niin sanotusti. Täältä käydään hakemaan toi nopee. Henkihyöky. Ennen vahinko mitä enemmän henkivaloa sinulla on, okei. Okay. Onks tää nyt tosi riskaapeli vaan mennä menee? Ilman mitään suunnitelmaa. Ja nyt mä juttelen täällä pimeydessä. Osta. Kiitos. Toivottavasti mun tää juttu ei mene tässä näin koko ajan. Mitä jos mulla ei nyt olisi tarpeeksi energiaa? Esimerkiksi just noin, niin mitä mä sit voisin tehdä? Mä en pääse pois täältä. Siis eikö mä, ai niinku äsken mä en mennyt tänne suuntaan, totta. Ja nyt eestä pistää toi päälle, ennen kuin mä vahingossa kuolen. Tosta mä saan tommosen, sit mä pääsen tonne. Sit mä pääsen tonne ja tonne. Erittäin hyvä. Ketäköhän tänne oikein muumioitu? Näihin aika isoin meinaa ruumiita, kun tässä nyt kattoo. Joo, se on koettu sieltä nyt se. Sit voidaan mennä tänne päin. No, se kuoli siihen, se tyyppi. Tuolla on jotain. Joo, mä käyn tän nopeasti täältä nappaamasta. Oi, siitä nyt. Salaperäinen siemen. Se on to... Onks kolmannes vika vai toka vika? En tiedä. Mut mä tiedän, missä se vika tai se yksi on. Yksi, kaksi, kolme. Ui! Jes, hyvä. Ja nyt mä menen ihan ekana tänne, koska täällä on vissi ovi, minkä saa auki. Jes, hyvä. No niin. Siellä se on. Kaiken seitin keskellä on valo. Voi hämääkin menee tästä yli. No. Pelottavaa. Noni. Oi, hämähäkkiä menee joka paikkaan. Tosi, oi, kattokaa sitä oria, kun se katteli ympäri. Vitsi, tää on niin siistii. Kattokaa se. Oi voi. Oi voi. Se on iso hämähäkkyrä. Moi. Oi. Oi voi. No, nyt mä oon täällä pohjalla. Oi. Ai, se on taistelu. Selvä. Aussista. Okei, mä en oo ihan varma. Mä tein siihen ainakin paljon damakea, jos sen muuta. Oho, hetkinen. Nyt mulla on ihan väärät iskut. Mulla pitää pistää toi eehen. Siitä paljon iskua. Ilkeää iskua. Mitä sä oikein teet? Dude, what are you doing? Dude, rauhoitu. Pääsikö täältä pakenee jonnekin ylöspäin? Pääsen varmaan. Okei, okay, no mä lähden sitten menee. Oh, mitä? Oh, tässä on tarkoitus lähteä menee. Tässä on tarkoitus mennä menee. Joten mennään menee. Ennen kuin se tulee ja sit tapahtuu kauheita asioita ja inhottavaa. Oi, se syö. Oh no. Täytyy kyllä myöntää, että nämä taka-ajokohdat oli parhaita orissa, ori ykkösessä mun mielestä. Nämä oli niin siistejä, että en yhtään ihmettele, että nämä niin kuin joka kohdassa on taka-ajo. En yhtään ihmettele.
Ja mä itse asiassa oon jopa sen kannalle, että ihan hyvä vaan, että on, koska nää on niin siistejä. Mihin mä jäin tonne, kun olisi pitänyt mennä? Hitto, mä en yhtään nähnyt mihin miten mennä. Se on vähän huono puoli tässä, että tausta sopii niin hyvin kaikkiin näihin elementteihin, että sitten ei oikein tunnista, että mihin suuntaan oikein pitäisi mennä. Voi jo, ota kiinni. Ai tonne pitää mennä. Taas, miksi se näyttää siltä, että pitää mennä ylöspäin. Okei, on toi ihan looginen. Selvä. Ja sit se avautuu tolleen mukavasti. Ja sit voi mennä tänne. Sit voi lentää. Sit voi ampua nuolen. Voi ampua toisen nuolen. Ampuu kolmen nuolen. Joka tekee paljon massive damage. Oi oi, sinne meni. Onneksi mä pistin massive damage nuolia. Niin tää oli nopeasti ohi. Ja nyt se pääsee vapaaksi. Mä en tajua miten se pääsee. Tai no ehkä kaikki seitti kuihtuu, koska toi kuihtu, toi iso paha seitittäjä. Synkkä voitto. Saavutus avattu. Nyt mulla on kaksi valoa, eli yksi valo pitää vielä käydä hankkimassa. Ja sit mä pystyn menemään sinne hiekkapaikkaan. Eiks niin? Oi voi, mä tapoin niitten äitin. Oi, en mä tappanut sitä. Mun nyt sille ei oo enää kiiluvia silmiä. Nyt se on normaali jävä. Hoo. Suna, saatunei. Mä literaali hakkasin siitä korruption ulos. No, ihanaa. Oi, kiva. Nyt pimeys voidaan poistaa. Jopa me maanalaiset tarvitaan valoa luomaan tasapainoa. Oi voi. Se haipuu ja kuolee lopullisesti. Mikä? Oi se niinku, ihan niinku ne ois nähny jotain, mut sit ne ei nähnykään. Mhm. No. Mä koitan pysyä vahvana. I go. I find. Virve tuli, yes yes. Elon ja energian maksimimäärä on kasvanut. Mm, yes. Mm, oh yes. Mm. Kelpaa kyllä. Hämähäkin poikaselle. En muista mitään muuta. Meillä oli vain pimeys. Ja äiti. Kirkkos pelotti meitä. Hoi. Pelkäsitkö sinäkin pimeyttämme? No joo. Koska se tappoi mut lol. Pumu. Hämähäkki. Portin suojellakseen meitä. Jokin tuli ylhäältä. Se muutti kaiken, joita se kosketti ja muutti äidin. Mutta nythän on entisensä. Kiitos sinun. Siis tää on niin siistii, että mä saan tätä instant rewardia, kun ne jävät on iloisia sillä, että vitsi. Me ollaan nyt onnellisia, että sä pelastit meidät. He, otappa sieltä kuule tommonen. Ole hyvä. Syljet muhun jotain. Nyt mä pystyn menemään sinne luolaan. Ehkä mun pitäisi mennä käymään siellä seuraavaksi. Mä käyn nyt tallentaa tuolle ensin. Mulla on tää kyky pistää toi valo päälle. Niin ei ole mitään vorreja niin sanotusti. Ai. Voidaan ihan rauhassa kuulkaas mennä tänne veden alle tutkailemaan, että mitä täältä löytyykään. Okei, nyt on kaksi suuntaa. Mä lähden tänne. Tää ei ole mitään. Okei. Mennään sitten tänne suuntaan. Tossa olisi ilmatasku, mutta mulla on jo ikuinen henki. En mä tarvi sitä. Okei, tossa ei ole mitään. Tänne päin. Oi, siinä on se tanmenterho, joka on hukassa. Jee! Yeah! Sydänmen muotoinen tanmenterho. Ui, katsotaan mihin tää oikein menee, jos mä jatkan tätä ylöspäin. Koska kai tänne jonnekin menee. Okei. Okay. Täällä on... Oo! Oh, et jos ois tajunnut mennä tosta ylös, ois päässyt... No, okei. Okay. No niin jäpsykkä, mulla on sun tänne mennä, terho. Ihanaa! Ihanaa, jee! Yeah. Oi, kiitos oikein paljon tästä lahjasta. Mulla vaan kaikki on vähän niinku päivitetty, niin mä en oikein tarvinnut henkisiruja enää yhtään mihinkään. Se on vain yksi tämmönen pikkuinen ongelma tässä näin. Tai ongelma, mutta siis rajoite mun tekemiselle. Mitäs mä voin nyt seuraavaksi... Tuolla on muuten hämähäkkyrä. Mennäs puhuu hämähäkkyrällä. Hämähäkkyrä! Moi hämähäkkyrä! Tämä osa ahosta tuntuu melkein kodelta. Oi voi! Hämähäkkyräkin on muuttanut asumaan tänne. Tää on siistiä, miten tää niinku kasvaa tää kommuuni tässä näin koko ajan. Tänne tulee lisää jäbiä koko ajan. Oi, tossa on tommonen.
Nyt pystyy menemään kivasti ylös. Ehkä mun pitäisi mennä tutkii sit nää. Ihan vaan, että sitten koko alue on tutkittu. En mä muutakaan keksinyt tähän hätään. Hei, hetkinen, tää tulee nyt ilmaa. Hetkinen, jos mä tuun vauhdilla, niin saaks mä jotain lisäboostia? Okei, sinne tarvii kyllä jonkun ylöspäin menemiskyvyn ihan selkeästi. Hei, hämähäkkyrä, onko sinulla asiaa? Ui! Pimeydessä on toinenkin. Se vaikuttaa huolestuneelta. Näemme sen vaeltamassa muinaisen pyhäkön läheisyydessä. Huhu! No sinnehän mä oon nyt menossa sitten. Olen äitini parantanut henki, kyllä. Oi, se pelotti meitä, voi ei. Oi, mutta minä auttoin pikku hämähäkkyröitä. Ilkeitä pikku hämähäkkyröitä, jotka niin tuli pistämään mua. Mä tapoin teidän veljet, mutta don't worry. Koska mä parasin teidän äitit lopulta, niin sillä ei ole mitään väliä, että mä tapoin teidän veljet. On. Ei siinä mitään. Oi, siinä oli pihkeä, mutta mä otin siitä kiinni. Eikö tää olekaan myrkyllistä tää vesi? Hetkinen. Ei. Se vaan näyttää mutaselta ja inhottavalta. Mutta se ei ole myrkyllistä. Selvä. Yeah. Energia jäbä. Tää itse asiassa tekee tästä paljon helpompaa, kun täällä on valo. Ei tarvii ajatella sitä, että pistääks ton päälle ja kestääks toi energia ja jene jene. Oikein hyvä, pääsee tänne. Mitäs täältä löytyy? Tässä on joku salaisuus ilmeisesti. Niin mä pystyn rakentamaan talot. Yeah. Ja sit mennäänkin tänne. Onks se täällä se huhu? Niin että on niinku salainen paikka, että tänne ei edes välttämättä löydä. Sitten täällä täytyy olla jotain hyvää. Olenko henki? No kyllä. Yritin pyydystää tulikärpästä, mutta ne pääsivät aina pakoon. Voi ei. Ehkä jos voisin pistää ne johonkin. Ai toi tarvii nyt jonkun asian mihin pistää. Voi mä pystyn ottaa niistä kynttilöistä kiinni siellä katossa siellä yhdessä huoneessa. Enpäs ookaan ajatellu. Mä ihmettelin vaan mitäs nuo kynttilät on. Mä olisin voinut niistä ottaa kiinni ja lentää siellä ylhään. Jees. Lisää energiagellejä. Oho. Nyt osui kyllä seinään, mutta meni ihan päin seiniä. Avaappas sieltä se. Oi, siellä on pyhäkkö. Siellä on oikeasti niinku pyhäkkö. No totta kai siellä on pyhäkkö. Nehän puhuu koko ajan pyhäkkössä. Miksi mä ajattelin, että siellä ei olisi pyhäkköä? Jännittävää. Mä en ajatellut, että No mä olin unohtanut ihan jo, en mikä pyhäkkö oikein on. Että se on toi. Tulee kohta naamaa. Piikki. Oi. Mitä siitä tapahtui? Siinä on pistetty oikein kunnolla heiluvaksi tää grafiikka. Tästä näin. Mätäpuun pyhäkkö. Huhu tutkittu. No niin. No eihän täällä sitten mitään muuta oo kuin toi pyhäkkö auki vaan. Ottaas tosta elämät handuun. Ennen kuin lähdetään sinne. Aloitetaan tää taistelu, niin katsotaan mitä tapahtuu. Mäpä hoidan ton tosta ensin. Oho, en hoidakaan. Oi. Lähteekö se ylöspäin vai ei? Tää vaatii... Oho! Sehän vetää aika moista vauhtia. Jestas, mikä jäbä. No niin. Tuli ne hoidettua ilman mitään. Hetkinen. Tuon mä haluun päälle. Koska se tekee vahinkoa koko ajan. Tuon mä haluun. No niin. Eli toi on turha, en mä sitä halua, mä jätän sen tohon. Mulla on vaan toi E, ja sit mulla on tää hyökkäys. Se riittää oikein hyvin. Ja sit näitten kaikki mä voin kimmottaa toisiaan päin. Tai itseään päin takasi. Hoidetaan toi, se on vaarallisempi. Yes, osuma, loistavaa. Mitäs muuta? Toi on inhottava. Se tekee tollaista ökylöpöklöä. Haha. Oi. Just kun mä sanoin haha. No. Vähän huonosti hoidettu, kun ton pitää latautua niin kauan ton nuolen. Paikat kunnossa, saavutus avattu ja pyhäkön pääsmäri saavutus avattu. Yeah. Tuo on jännää. Tää mun mielestä muistuttaa nyt tosi paljon Hollow Knightia tää peli. Siis todella paljon. Tää on vaan niinku Hollow Knight, mut tässä on kivemmat kontrollit. Tässä on kivempi mennä. Ja nopeampi mennä. Kaikki on kivempaa kuin Hollow Knightissa, mutta on niinku tosi Hollow Knight-mainen tää koko systeemi. Eiks mulla ollut tarpeeksi malmiin? Nyt mä pystyn rakentamaan jotain, eiks niin? Henkien nimen valtamassa. En olisi uskonut näkeväni päivään. Juu, aivan. Näytä projektit, nyt tehdään noi. Vähän rakennuksia. Lisää tavaroita rikottavaksi, kun mä menin sinne koteihin sisälle ja tuhoan kaiken. Löysin malmia ihan täältä kotikonnuilta.
No, ihan hyvä. Mulla on yksi ylimääräinen malmi. Tonne ei pääse, tonne himpeen. Tuolla ylhäällä on tuo juttu, minkä me kävin hakemassa. Tässä on uusi mökkerä. Siellä on jäpäkin. Juu. Ui. Tänne ei kerro muille mokeille tutkimusmatkoistani. Ui, se on parempi idea. Juu, teepä se. Teepä se, dude. Mä käyn ottamassa tota sun sielut katosta, jos mä saan ne millään. Oh, sain ne. Just. Haluaisin jotain questeja tai jotain suoritetuksi, please. Tää alkaa käydä vähän sellaiseksi, että mä en tiedä mitä mä teen. Ois siistiä, että sillä lailla kun tää rakentaa, niin sit se rakentaa koko maailmaa. Hetkinen, paitsi että mulla on niitä siemeniä. Niillä siemenillä varmaan tää rakentuu tää maailmaa ja mä pääsen uusiin paikkoihin. Katotaas. Mulla on meinaa tää, mikä rakentaa tollasia asioita, tollasia killuttimia. Tulisiko tänne lisää killuttimia? Tai sitten tulee noita killuttimia. No nyt mun käsittääkseni puuttuu vielä yksi jäämen. Eli siis koko idea on se, että nyt mä pääsen tonne ylös. Mut mä oon päässyt sinne jo, koska mulla on kolmoishyppy ja kaikki mahdolliset taidot, niin mä pääsen sinne anyway. No nyt ei tarvi ainakaan strugglaa, että pääsee tänne. Täällä on nyt noita. Whoop-ti-doo. Pitäisikö mun mennä jututtaa joka ikistä makia täällä näin ja kysyä niiltä niitten fiilinkei? Tuolla on muuten löydettänä vielä tollanen. Tuollakin on tollanen. Koska mä en oikein tiedä, miten mun pitäisi niinku, miten mun pitäisi mennä eteenpäin. Niinku, how? Joo, se ei halua mitään. Sitten mä menen tänne, pitkästä aikaa, tänne suuntaan. Niin tuolla ylhäällä on tommonen tyyppi. Autapa mua pomppaa, kiitti. Mene haamut. Ja ei sillä muuta ookaan. Sieltä löytyy joku asia. Enkö mä sinne pääse? Tänne ei tarvitse sukeltaa. No, sieltä mä otan sirbaleen. Unelma sirbaleena on otettu mukaan. Sitten katsotaan, missä on seuraava unelma sirbaleena. Sehän on tuolla. En tiedä, mistä suunnasta sinne pitäisi mennä, mutta... Oi, siitä saa kiinni! Siitä saa kiinni ja tänne pääsee. Täältä pääsee tänne. Mistä pääsee tänne? Mistä pääsee tonne? Onks täällä jotain? Ei. No, sieltä pääsee tänne. Ja täällä mä oon kyllä käynyt jo, eiks ookki? Eli nyt siellä on niinku reitti yli. Ei, mitä sä teet sillä killuttimellä? Killutin! Se huitas sen killuttimen pois. Kato nyt, miten se lentää. Inhottavaa. Voitko lopettaa? Siis tää automaatti tähtää ja sit se ampuu ohi, koska se meni niin nopee. Pikku juttuja, jotka ärsyttää. Tänne alas. Tänne jonnekin. Oho. Vedin jonkun tarpeettoman hyppypyppy koikkaloikkasin siitä. Nyt kun mä osaan tehdä noin. No tämähän oli helppoa. Okei, no se tuli siitä löydettyä. Ja toi voi rikkoa tosta. Mitäs sulla oli asiaa? Älä liiky, eikö kalat, ne on viekkaita. Ja tää haluu lankaa. Hetkinen, mitäs mä teen näin? Ei, tonne ei pääse tonne ylös. Ei millään. Tää tarvii jonkun ilma... Oh, tässä on vettä! Lollis! Lollis! Luhul, luhul! No eihän tää sit oo mitenkään vaikeaa. Täältä jos löytyis nyt joku puu, niin sit se olisi siinä. Vaan ei löydy. Tuolla löytyy kyllä tommonen vaarallinen kukka. Nostaks mä tätä veden tasoa kenties kohta? Joo, mun pitää nostaa veden tasoa, koska muuten mä en pysty tuleen tänne. Ahaa! I see you, wait, you smile. Did you do one more time? Oh! Mitä? Wait, uudestaan? Mä oon jo kerran hoidellut nää tyypit. Oh! Mitä? Wait. Nythän mä voin mennä tänne. Ai, se on lukossa. Okei, sinne ei voikaan mennä. Se täytyy avata ensin. Okei, no se oli ainakin siististi hoidettu. Ja sitten vielä. No niin. Se nousee vielä. Ai, tässä on kaksi taistelua samassa. Oho, aika kummallista. Siis mun pitää oikeasti vaan syöksyä noitten läpi. Koska en mä voi muutakaan. Mun pitäis pystyä kyllä ampuun tai siis suuntaan niitä raketteja. Niin kai mun olisi pitänyt pystyä noittenkin ammuksiin suuntaan, jos mä olisin vaan tehnyt se. En mä tiedä. Tää on vähän hankalaa suunnata tää. Juu, jes. Selvä. Siinä oli kaksi taistelua.
Aika jännää. Kannattaa tälleen mennä nämä samat paikat uudestaan, musta tuntuu. Mut hei, tää on ihan selkeä. Mun pitää vaan tehdä noin, niin mä pääsen tänne. Tää ei kyllä riitä nyt tää, jos mä tuun täältä näin tälleen. Ei riitä korkeus. Selvä. Jee, pallo, tule! Jee, pallo. Jee. Niin pääseekö tänne ylös nyt? Se oli kysymys. Tästä ei kyllä tasan pääse ylös. Onks mulla jotain taitoa? Onks mä ymmärtänyt, että jotenkin väärin? No, pitäisikö mun jollain mun taidolla pystyy menee ylöspäin? Oh wait. Oh wait. Wait a second. Kuplia. Paljon kuplia. Bubli. Bubla babla. Hoi, hoi, hoi. Bubla. Täällä oli jotain. Yeah, malmia. Täällä on nyt tutkittu. Oho. Oho. Mikä toi on? Oho. Mä pystyn menemään seinien läpi, jos mä syöksyn niitä päin. Hyvä tietää. Oho. Sit pääsi läpi. Oho. Mä luulen, että tänne sut tarvitaan. Tai sitten ei. Auts, mä osoin sun silti. Tuolla on nyt tommonen iso ovi, mikä pitää saada auki. Okei, mä pääsin tonne. Kiitti apuista. Väännetään tota vipua, katsotaan mitä se tekee. Se avaa ton oven. Oi, oi, oi. Nyt tulee liikaa pomppua. Oi, oi, oi. Melkein osuin piikkeihin. Jestas, näitä on paljon. Siikatkaa tätä määrää. Ihan törkeästi. Ja tännekin mä pääsin. Mitäs täältä sitten tulee joku ongelma? Mikä on tämän paikan ongelma? En mä tiedä, mutta tällä mä ainakin pääsin tänne. Ja täältä... Miksi mä en viimeksi päässyt tänne? Mikä juttu? What? Onko täällä joku asia sit muuttunut vai... Miksi mä en viimeksi mennyt tänne? Ai, ne kaikki pitää... samaan aikaan... olla päällä. Ja ne kaikki pysyy vaan hetken. Joo. Ding. Ding. Yeah. Eiks niin? Joo, ja nyt vesi lähtee menee. Loistavaa. Just mitä mä haluan. Oho! Sehän lähti menee. Hihihi. Yeah! Yeah! Siitä tollanen handuu. Tapasin hämähäkin. Ne eivät ole pelottavia. Eivät laisinkaan. Minusta tuntuu pahalta, että pineitä pelottavina. Kiipeivät myös seiniä, se on mahtavaa. Tuo olisi joka pelkäs hämähäkkeä. Kui siistii. Mulla on päivityksiä ostamatta. Jästäs, ostetaan kaikki päivitykset. Let's go. Mulla on raheita. Voi ostaa. Hihihi. 5-9 kantava ammuksi. Joka näkee 50% damagea. No. 12 tuntia täynnä tässä pelissä. Very nice, very nice. Katsotaas. Aika nauraa. Mitä? Hetkinen. Onko tämä, mutta ystäväni kutitti minua höyhenellä. Hetkinen. Nyt sain tästä idean. Mitä, jos mä sillä höyhenellä hyökkään, tuuletan sitä nenään? Oi voi, sitä mä en ole vielä testannut. Siisti, että toi antoi mulle ton idean. Siis kyllä noi kannattaa kuunnella. Noi on turhia noi mokit. Senkin takia ne varmaan teki tän koko keskustelujärjestelmän, että sit noi jäbät pystyy auttaa ja antaa vinkkejä. Mut noi mokien neuvot on itse asiassa todella hyödyllisiä. Mutta ainakin kokeilla uudestaan. Jäbä, jäpsykkä. Oi, yes! Oho, oi se aivasti. Hihi. Parasta. Oho. Moi nukkuva karhu. Nukkuva karhu jäbä. Oi. Oi se puu, se on niin siisti. Siistiä. Ja tämä maa on liian kova, liian kylmä. Kukaan nukkuvat jään alla. Korkealla vuoren huipulla. Oi voi. Täällä ei ole mitään tekemistä paitsi nukkua. Oo. No sehän nähdään, kun lähdetään kuulla tekemään juttui. Hihi, mä olin sen päällä. Hihi. Loistavaa, uusi alue aukee. Nyt on, tää on vähän niinku Hollow Knightis. Tässä kävi niinku Hollow Knightis. Ei tiedä miten mennä eteenpäin, joten käy kerää kaikki asiat kaikkialla ja sit sä oot ihan super buffattu. Mä oon käynyt täälläkin jo. Koko tän paikan täällä kärjes, vaikka ei ois tarvinnut vielä. Koska toi pitäisi käydä ensin. Nyt koko
alue käynyt, mulla on kaikki mahdolliset taidot, mulla on rahaa yli kyllin. Ja niinku, nyt mä pääsin vasta tänne näin eteenpäin, kun mä tajusin joku yhden simppelin jutun. Siis toisaalta se on parasta. Vähän se aina turhauttaa, mutta aina voi muistaa sen, että okei, mä kyllä keksin tämän jossain vaiheessa, mitä mennään eteenpäin. Ja sit mulla on parhaat kamat, mitä on. Ja nyt mulla on parhaat kamat, mitä on. Wait. Mä olin sillä lailla, tiputas mä tän ton karhun päälle. Ei, kun mä avaan tuolta. Se oli kyllä hyvin lailla sen nenää. No. Mä saan varmaan jonkun sulatuskyvyn. Hetkinen, mikä tää on? Mä saan varmaan jonkun sulatuskyvyn. Et sit kun tohon pistää sen jutun, jonkun jutun, minkä mä löydän täältä alhaalta todennäköisesti, kun mä avasin tän, niin sit mä pystyn sulottamaan asioita. Tai just se, mitä mä tarviin. Käytän räpytys painamalla Q painettuna. Mihin mä tarviin räpytystä? Hui. Oo! Hetkinen, pystyn mä pistämään sen... tonne. Pystyn! Au! Se syö mut! Ai se onkin... Se olikin tollanen liansyöjäkasvijäpä. Ja se suli, koska tonne meni tulta. Mut se kestää vaan hetken. Se on hyvä tietää. Siistiä. No niin, eli... löyhytys sinne. Toi tonne. Ja mitä sitten? Ja mä pystyn nyt sammuttaa tän näin vai? Okei. Selvä. Cool beans niin sanotusti. Mut sytyttääks tää mitään muuta tulee? Siis eihän tää auta mua täällä millään tavalla. Oh, hetkinen! Nyt täällä on valo... täällä on lämmin... lämmintä! Tää koko systeemi lämpenee. Pystyn sulattamaan jään. Viemällä hiiliä asioihin. Toi on vielä kiinni. Mun pitää selkeästi pistää sinne toisenkin vähän jotain tulta pesään. Hetkinen. Oi. Mikä toi on? Oi, siinä oli lihansyöjäkasvi myös. Pelottavaa. Oi, vipu. No siitä sä oot ainakin auki. Saanko mä jonkun tulipallovoiman, että mä pystyn niinku tekee tulipalloja? Se olisi siistii. Sitten vielä jos mä pystyn käyttämään omia tulipallojani itseni eteenpäin viemiseen, niin se on vielä siistimpää. Nyt mä käyn vielä tuolla kattoos nopee, että mikä juttu, onks täällä lumet kenties sulanut. Koska nää jäbät suli, niin nyt näitä voi käyttää jäbinä. Ne ei oo enää taustaa. Oi, kiitti. Just tota mä tarvittisin. Oho, nyt mä oon täällä. No liis, kiitti. Koska mä haluan tänne. Itse toi pelottava. Onneksi sitä ei voi tuhota, mut kattokaa sitä kuin söpö se on. Se on niinku tommonen hämähäkkyrä, mut lepakko, mut joku hybridi. Tänne asti pitäisi saada se. Ehkä se pitää täältä jostain toisesta suunnasta saada, en mä tiedä. Käydäänpäs täällä ensin kumminkin. Toi menee rikkeeks mee. Joo, no sieltä saa tollasen. Saa tosta kaikki mahdolliset. Miten sitä oikein hoituu? Miten mä pystyn... Tää on itse asiassa aika törkeä siisti, että tässä pitäisi tehdä näin, jos tässä pitää tehdä näin. Jes, tässä pitää tehdä noin. Tää on törkeä. Tää on just sitä, mitä speedrunnerit tekee. Mut ne tekee sitä vaan tolla samalla. Toi on siisti. Voi olla, että mä teen tästä ihan liian ylivaikeeta jostain ihmeen syystä. Ilman mitään syytä. Mut jos tää on se keino, niin jestas, tää on vaikea peli. Niinku tässä pitää niinku oikeesti osata pelata tätä peliä. Et oikeesti pystyy tekemään näitä juttuja edes. Oh, jes, mä sain sen siihen. Loistavaa. En mä tiedä, oliks toi se tapa, millä toi piti hoitaa, mut sillä mä se hoisin. Ja se toimii. Tonne päin. Kyllä, se sulattaa. Kyllä. Oi, karttajäpä, kiitti, annas mulle karttaa. Talvinen valtaja, kyllä. Nyt mä saan alennusta, mikä on tosi siistiä, mut ei sillä kyllä oo kauheasti väliä, koska mulla on aika paljon tota noin, sanotaanko, massia tai valoa. Kyllä, tuolta pääsee tonne puolelle ja sit se voi rikkoa. Noni, sehän on nyt se, mitä tässä nyt tapahtuu. Nyt mä pääsen tonne ylös. Tälleen tää peli etenee, bojat! Peli etenee! Joo, itse asiassa täällä on varmaan jotain, mitä mä haluan. Juu, onhan täällä. Ammupas mua, jäbä, jäpsykkä sieltä. Mä pääsen vähän tonne korkeisiin yläilmoihin. Helposti mennään tästä läpi. Oi, yhdellä iskulla.
Jestas, mikä jäbä mä oonkaan. Aikamoiset voimat tulee kyllä, kun ori tulee. Tosta vois hypätä ilmaan. Mä itses hyppään ilmaan. Tuleeko se takaisin? Hiekka? Hiekka? Okei, hiekka katoaa pysyvästi. Oi voi, nyt mä koskin siihen. Nyt käy pahasti. Oi, se tulee takaisin. Se sentään tulee takaisin. Se eka bugaa. Omituista. Tää on vähän turha excessive näin mä. Koska täältä pääsee anyway, tänne pudottautuu. Siellä se menee. Tarkoittaako toi, että se ei enää oo siellä vartioimassa? Lähes majesteetillinen, kun sitä katsoo turvalliselta etäisyydeltä. Kirkka ryhtyi metsästämään näillä huipulla, kun tuuli muuttui kylmäksi. En usko uteliaisuuden saaneen tuota lintua valtamaan. Selvä. Semmonen juttu sieltä. Tonne tarvii nyt ton palluran. Täällä on nyt kattila, mistä mä haluan sitä. Ai, jäin sitten tohon kiinni. Inhottavaa. Jes, ylti. Hyvä. Oi. No. Loppuihin mä tarviin kyllä nyt ton sulatetun paikan. Tuulta siihen. Katsotaan, mihin se ampuu sen. Okei, se ampuu sen ihan alas asti, joten mä voin hyvin mennä sinne vastaan ottamaan sitä. Ei! En saanut sitä, voi kurja. Sieltä se tulee. Nyt pitää tähdätä tarkkaan. Yes. Sulje suusi. True the fire, true the flames, paitsi että tää on true the water and true the ice. Pääsiköhän mä sinne ton avulla? Voisin päästäkin. En mä tiedä, onko tää se paras tapa. Mut vähän tälleen huijaamalla. Hui! Noin. Täältä näin. Ai, tostakin olisi voinut tulla alas. No, ihan hyvä, että löysin joka tapauksessa tänne. Siinä on näemmä puu. Tuolla ylhäällä on sirpaleena. Siellä on kaivo. Mennään sinne puun luokse nyt ensin sitten. Siikalle, mitä puu antaa. No niin. Give me some good stuff, näin. Valopurkaus. Räjähtävä pallo, jolla on hyvä sulattaa asioita. No tää on just se, mitä mä halusin. Mä voin nyt heitellä omia palloja. Siistiä. No niin. Pallo. Yeah. Sieltä tuli viimeinen siemen. Loistavaa. Sit päästään meneen. Voidaan mennä meneen, pojat. Mennä meneen. Paitsi mä ehkä menen täältä. Nice. Ja näin mä kaikki sulaa ikuisesti, kun mä osun niihin. Aika OP poweri. Mä pystyn näin mä lataankin se, kuin nopeasti mä teen tää. Päästäksesi entistä ku... Oi, tää on siistii! Niin mun pitää ladata ne täyteen tehonsa, että mä pystyn tekemään ton. Ymmärrän. Tää on mun mielestä siistii idea. Ei anneta mitään syöksymiskykyä, niinku siinä ekassa oli. Kai mun on sit täältä jostain pakko päästä. Kyllä tänne ylös vielä pääsee. No niin, sitten tää on helppo. No niin, saadaan sieltä toi. Tuossa on tollanen, mikä on ihan hyvä käydä hakemas. Niinaan teleportaatiohuone. Nice. Paitsi että mä luulen, että mä käyn ekana hakeen ton, niin sit mun ei tarvi palata tänne enää. Eihän tää, koska tää on niin kiva ohjata tää ori. Vitsi, tää on niin kivaa. It's very good, it's very fun, yes. Noin. Että kaikki alkaa sulamaan. Ihanaa. Sit vielä käydä hakea toi yksi tuolta. Niitten takapuolella voi kiivetä ilman, että ne koskee sua. Oi, siinä oli tollanen. Oi. Siinä oli tommonen oksa, mitä mä en huomannut katsoa ensin. Sit mä suuntaan tonne noin. Täysillä itään päin siis. Niin oliks täällä suunnassa jäätä vielä? Taisi olla. Eiku täällä oli tommonen, mikä pitää sytyttää. Siinä on pikku kuoppa, missä on varmasti jotain. Todella kivaa. Outsis. Ja sit mennään ylöspäin. Oi, tällä piti viedä keitto. Yes. Kyllä. Voi kiitos. Olen pelastettu. Mitä keittoa? Mitä mä nyt saan? Mukava hattu. Pistetään tonne valoa. Se on kyllä ihan läppä, että tässäkin on tämmönen heittojuttu. Koska siis siinä ekassakin oli heittojuttu, mutta siinä heitettiin semmosia kimaltavia palloja. Mutta tässä on paljon enemmän järkeä. Se on kiva, että ne teki sen tälleen, että noni. Nyt sä niinku pystyt tekemään kahta eri asiaa. Sä pystyt heittämään asioita, noita kynttilöitä palamaan, ja sit sä pystyt myös tota noin käyttämään sulattamiseen tätä näin. Olen ihan
ymmälläni. Ettei sinne mene tästä. Huh. Tekis toi jotain tonne? Tekee. Kyllä tekee jotain. Lumipallo. No. Silleenhän sinne mennään. Se selvisi heti. Mahtavaa. Aivan mahtavaa. Olin ymmälläni. Mutta toisaalta toi oli ihan looginen ja paras asia tapahtua. Onneksi mä heitin sen sinne. Onneksi mä älysin heittää sen. Tässä on niin semmosia, että niinku, mä oon niinku hämmästynyt omista niinku tajuamisistani ja omista. Et mä niinku hämmästynyt siitä, että mä kokeilen tiettyjä asioita. En mä tonne kyllä pääse millään. Ei toi on mahdollista. Ei. Huh! Eikä! Ihan varmasti on tarkoitettu, että tää vedetään tälleen. Ihan varmana on tarkoitettu, että toi vedetään tolleen. Tää on siisti. Mä pidän tosta. Toi on siistiä. Mitäs täältä löytyy? Malmia. Yes, please. Ei oo murtuma. Sait uuden henkisiru. Ei kun sit jos mä painan E-tä uudestaan, niin sit se tekee tollaan. Siistiä. Jos mä tuun tähän sun viereen. No hard feelings, mä ouch. Paitsi jos sä blokkaat mun taika-asian, niin sit hard feelings. Pitääks se sammut? Pitää varmaan, koska tossa on toi... Haa! Mielenkiintoista. No niin, nyt kaikki on jäässä. Nyt tonne alas ei enää pysty menee. Mut nyt tää ei pysty tekemään mulle enää pahaa, mut nyt toi on kiinni. Nääkin kaikki on jäätynyt. Ei kun niin, koska nyt... Ei kun se on... Nyt toikin on jäätynyt, toi jäpä tuolla alhaalla. Niin kun se jäpä siellä... Tai siis siellä... No, se jäpä, minkä päällä mä seisoin, kun mä heitin sen jutun. Niin nyt se on jäätynyt. Niin nyt sen pystyy tekemään. Oli täällä tommonen, no niin. Tän olisi varmasti pystynyt sytyttämään muutenkin, mutta... Ihanaa, kun se taipuu tolleen, niin pääsi meneen tosta. Ja no niin! Oho! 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 Sehän... Blokkasko se sen vai eikö se vaan pysty menemään niin pitkällä? Se mä hoidin toi, oi. Fuck. Ouch. Piikittäkää, piikittäkää. Kiitos. Mä saan teidät tapettua. Tosta tollanen. Sitten tollanen, että mä voin tulla lyömään sua. Sitten pitää väistää. Oi. Ui, ui. Nopeita liikkeitä. Taakse ja pois. Jia. Yeah. Mitä taistelua. Oi. Ja sit se katkee. Oh. Ja ilma leijuu taas. Ihanaa. No se oli ihan ok hoidettu. Ei ehkä kannattaisi välttämättä käyttää noita superpalloja tollaseen, mutta ei se mitään, ei se mitään. Ne on käyttänyt tosi paljon kaikkia näitä, niinku, ne on paljon niinku luovemmin käyttänyt kaikkia näitä eri kykyjä sillä lailla, että pääsee, että sun pitää oikeasti käyttää monia eri kykyjä monelta eri alueelta, että sä pääset yhdellä alueella eteenpäin. Mikä on mun mielestä siistiä, ettei ole sillä lailla vaan, että yhdellä alueella tarvii yhdenlaisia taitoja. Niinku mun mielestä siinä ekassa oli vähän sillä lailla, että yhdellä alueella tarvitset vain tätä taitoa. Tyyli se talvimaa. Siellä oli se ihme sulatusjuttu. Se sulatuspallo. Tai se gravitaatiopallo. Se oli. Et sä tarvinnut sitä kuin ainoastaan siellä alueella. Ja sen jälkeen, kun sä oot käynyt siellä alueella siinä alkuperäisessä versiossa, eli siinä ykkösversiossa ekas pelistä, niin sit se oli vielä sillä lailla, että niinku sä et päässyt sinne enää sinne koko alueelle. Se koko alue meni sulki. Kiitti, mä otan susta vähän vauhtia ja sustakin vähän vauhtia, ja mä pääsen tänne. Mä otan tuolta vähän vauhtia, ja mä pääsen tonne. Joo, vaikka noin. Ihan sama. Ihan sama mulla. Miten me mennään ylöspäin, kunhan me mennään ylöspäin. Oi se! Pitää naapa edessä. Oi! Tuuli on kova! Pyh! Mut siinä on Boo! Joka on tuulessa. Voi Boo raukka. Mut sieltä tulee valo! Valojävä! Neljäs valon sirpale. Tai siis Rovio, ei kun Roihu. Ei kun mikä sen nimi oli. No niin, nyt me päästään aavikkomaahan. Ja nyt kun mä kävin se aavikkomaan jo liian aikaisin. Oi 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 oi. Oi oi. Tykkää jos sä tykkäsit. Paina sitä ylös nappia. Kiitos et katsoit videon. Ja pysy kettusena. Niin.